Kerro vaan nyt. Joo. Eli siis tänään mun kolmas video tulee sellainen, tää on tällainen mun vanha rikkinäinen puhelin, joka siis on rikki, ei pysty käyttämään käyttökelpoinen, en ole varma pystyykö korjaa, ja sit mulla on jotain muuta asiaa, että mä en muista. Nyt mä paskasin tonne seinään, joten siis mä niin rikon. Nyt tulee lähikuva tuollaista. Miten meni muistikorttikin lähti ja kuori. Kyllä se hävätä itsellä. Ei tää toiminut. Kuolissa, jatka vaan kuolista. Okei. Joo, mä kuvaaja. Nyt joo. Arvallisrikki, mutta mä arvelin pikkusen kukana. Se pitää tuonne roskalovelle. Tuo roskalovelle, joo. Mä vaan ymmärrän, että tänne ei ymmärrä paskaa rooli. Tiedätkö? Se meni tosta rikkinäksi, kun noin Samsungit on tosta poista, niin joo. Rikko vielä kerran. Joo, tässä on tämmönen kuori. Mä rikko paskutaan se lopullisesti. Voidaan yhtään hakkaa jollain kiväälläkin sit silleen okei. No yritetään näin, mutta musta tuntuu, että saisin vähän nähdä, että miten tässä käy. Oh my god! Oh my god! Oh my god, kattokaa tätä! Oh my god! Oi, kattokaa tätä! Jos tänne roskalovelle tää pitäis heittää. Eli tehdäänpä silleen, että tälle siis se meni rikki. Tehdään silleen, että tossa oli tää video, mutta katsotaan mitä mä oon aina sanonut. Niin, mitä toi aina sanonut. Teitä ja nyt yksi osa. Tuossa on toi ja toi, niin mä heitän ne tonne, niin me nähdään siis. Älä vielä lopeta kuvaamista, mä heitän nää tonne. Joo, ja me nähdään sit seuraavassa videossa. Moro!